Suomen muosis Putron muistosjäätön etusteet viereltä Petroskoissa. Matan aikana he käyti katsomassa Kantele-ansamblin Sielun ja toivon musiikkiohjelmoa. Se on Kantelehenta muistosjäätön yhteisruovan tulos. Inkeriläissyntyisten säveltäjien Mooses Putron ja Albert Pettisen valitut musiikkikappaleet ja laulut kaikuivat Kantele-yhtyeen orkesterin ja Aino-naislauluryhmän esittäminä Kantele-talolla Petroskoissa viime perjantaina. Mooses Putro oli 1800-luvun lopun ja 1900-luvun alun Inkerin suomalaisen kulttuurin keskeinen vaikuttaja ja kehittäjä, Pietarin suomalaisen seurakunnan kanttori ja urkuri, opettaja, kuoronjohtaja sekä myös Inkeri-lehden toimittaja, jonka musikaalinen ura oli mittava. Neuvostoaikana elänyt Albert Pettinen oli tunnettu orkesterin ja kuoron johtaja. Hänen säveltämät laulut ovat tulleet rakkaiksi inkeriläisten keskuudessa. Silloin 1800-luvulla ja 1900-luvun alussa niin hän niin kuin perusti muun muassa tämän Pietarin suomalaisen lauluseuran, joka toimi yli 40 vuotta. Ja Mooses Putro vaikutti myös niin kuin tällä musiikkialalla sillä tavalla, että hänen aloitteestaan syntyi nämä inkeriläiset laulujuhlat, joita pidettiin siihen vallankumouksen jälkeiseen aikaan saakka. Ja toisaalta tämä Albert Pettinen, jonka sävellyksiä täällä myös kuullaan, niin hän oli taas nuorempi, sukupolvea nuorempi vaikuttaja, joka erityisesti Virossa. Ja Suomessa hän ei ehtinyt niin kuin oikeastaan saada semmoista Kelan sijaan, että hän kyllä kolmeen tämmöiseen musikaaliin teki sävellyksen, mutta ei tullut sillä tavalla tunnetuksi, kun olisi ansainnut. Kantele-yhtyeen Aino naislauluryhmä on tällä hetkellä yksi edustavista lauluryhmistä Karjalassa. Sana edustava kätkee tässä tapauksessa sisäänsä sekä taiteellista kvaliteettia että tehdyn työn paljoutta. Ryhmän valmentaminen onnistuneen konsertin antamiseen on pelkkänä työsuorituksena haastava saavutus. Se, että yhtyeen lauluryhmä on pystynyt parissa vuodessa valmistamaan sellaisen ohjelman ja antamaan parhaimmillaan elämyksellistä nautintoa, on yhtä ihailtava asia. Kysymys oli myös sovituksista sinänsä ja kahden eri elementin, lauluryhmän ja säestysryhmän eli orkesterin rinnakkaisesta olemassaolosta. Hengelliset motetit ja kuorolliset miniatyyrit, lähinnä lyyriset kappaleet, joissa kerrotaan luonnosta, kauneudesta ja ihmissuhteista, sovitettiin Kantele-yhtyeen orkesterille ja Aino-lauluryhmälle. Aaltojen keskellä, aaltojen täällä, mun portini pieni kipuu. Yhteistyö sujunut loistavasti, että Kantele-talo ja kaikki nämä yhteistyökumppanit on toiminut erinomaisen hienosti. Että kyllä meillä on sujunut tämä yhteistyö todella hyvin. Että vastaavaa voisi toivoa myöhempikin. Ohjelma miellytti kovasti Mooses Putron muistosäätiön edustajia ja he puolestaan ilmaisivat toivomuksensa, että se olisi esitetty tulevaisuudessa Suomessa sekä Pietarissa ja Leningradin alueella ja siihen saisivat tutustua näillä alueilla asuvat inkeriläiset. Игорь Ореховский, Илья Рычков, Антон Егоров. Вести Карелия, Петровская.